Ei vaan niin, Markus Pajus perhä on 8, Markus Pajus perhä on niin, olette 8. Thank you.
Leonid Petrovic als Vollgas Audis, Vollgas Petrovic Audis.
tõmmuvalve, et meil aukaks, et meil on valve aukaks. Jantra Maria Vili Taaviku laulu 7, Taavini Kuudeta Maria Vili laulu 7, Rahva Pässa Päikimana 7 laulu. Taavini Kuudeta Maria Vili laulu 7. Thank you.
Gustav Lauritz, Gustav Bernd Lauritz. Thank you.
Nikolai Danilo kaukaansa, Nikolai Danilo Paavo-Justinin kaukaansa. Thank you.
kes tundis olema Jeesus Jaapi kanda, laudi üks paati kanda, kes tundis laudi ka üks. Thank you.
Miten toukatte, että Fonseca laukee? Miten toukatte, että Fonseca laukee? Vaikka olette Tuhkanen, Nikola Lyttinen nousee itse. Nikola Lyttinen Tuhkanen nousee itse. Lola, Markus Hart.
15, Nora Markus Hartmann, Laukoka 15, Eilu 15. Thank you.
Thank you.
Thank you.
suihkutuspaisten lautaaksi. Linda, puhutaan lautaaksi.